Hi there, Finnish language learners, and welcome to Finnish lesson number 33. In this brief lesson, we'll review how to introduce yourself. So just listen and repeat the sentences, replacing the gaps with your own information. See the subtitles if needed. Hei, mä oon Elif. Hei, mä oon Elif. Hauska tutustua. Hauska tutustua. Mä oon kotosi Turkista. Mä oon kotosi Turkista. Mä oon turkkilainen. Mä oon turkkilainen. Mä puhun turkkia. Mä puhun turkkia. Mistä sä oot kotosi? Mistä sä oot kotosi? Now you maybe noticed that I used the word kotosi when I said the word kotoisin. And this is the form it often takes when Finnish people use this phrase. Mistä sä oot kotosi? Mistä sä oot kotosi? Minkä maalainen sä oot? Minkä maalainen sä oot? And then another example. Hei, mä oon Minna. Hei, mä oon Minna. Hauska tutustua. Hauska tutustua. Mä oon kotosi Suomesta. Mä oon kotosi Suomesta. Mä oon suomalainen. Mä oon suomalainen. Mä puhun suomea. Mä puhun suomea. Mistä sä oot kotosi? Mistä sä oot kotosi? Minkä maalainen sä oot? Minkä maalainen sä oot? And then when you have got the information from the other person and to finish off the talk, you can say, oli kiva jutella. Oli kiva jutella. Nähdään pian. Nähdään pian. If you want to practice how to talk more about yourself, please go back to Finnish lesson number 9. I'll link it for you here. And if you are about to start a Finnish course, either online or in a classroom, make sure not to miss out on these 65 phrases in my previous lesson. I'll link it here too. This is all for now. Thank you very much for watching and have a wonderful day.